No heipä hei. Bongas Leskelästä tämmösen, no, levähdyspaikka. Ilmanen tietysti, missä on vesivessat ja systeemit. Ja meillä on, mä liitän tohon, siinä on Leskelän eli tää on Leskelä Siikalatvan nurkilla, niin -9 ja täällä nyt on tämmönen 10-15 senttiä lunta ja kaikki puut näyttää tällä kivalta. Tähti taivas tuolla ja koitan vähän bongailla, että jos näkyisi reposia. Elikkä. Alkuun oli meininki, että mennään Kuusamoon, mutta sitten vaimo heitti siinä, että jos käydäänkin ekana Ruotsin puolella ja mennään huomenna sitten Kuusamoon, niin koska nyt kuitenkin vaimo oli tänään töissä ja sitten muutenkin se vähän viivästyi vielä lähtö, niin mitähän me oltiin, me ollaan nyt syöty varmaan 8-9 aikaa oltiin tai 8 jälkeen oltiin täällä ja sitten syötiin ja käyty vessat ja punkat tehty, niin ei tää nyt mikään hehkeä paikkaa, mutta ei se, kyllä tässä yön nukkuu. Mut joo, eli huomenna Ruotsiin ja aamusta ja sitten siitä täytyy vähän tsiikailla, että jos näkyis nyt reposia. Sitten mulla on tosta matkalta himasta tähän Leskelään, niin mulla on mitäs matskuu tää nyt oli tää? No, se ottaa näitä kuvia 40 sekunnin välein, en mä nyt muista sen nimeä. Mutta joo, oikosulku tuli timelapse. Ja siinä on Sipoosta tähän asti timelapse-pätkä, niin ei nyt kummonen, mutta kun ei nyt viitti videoka ottaa 500 kilsaa, niin timelapse 40 sekunnin välein kuvan. Niin, se kertoo olennaisen. Mut semmoista. Aamulla matka jatkuu. Hyvää yötä. Moro. No niinhän siinä taas kävi. Sehän aukesikin vasta 10 se Systembolagetin. Päädyttiin sitten heittää rundi vielä tähän Kukkola-Forssenille, että tää varmaan kun tossa oli Haaparannassa oli -16, niin ajateltiin, että tämähän varmaan höyryää kivasti ja no niinhän tää tekee. Ja vautsi vau. On kyllä pakko vähän zoomata, vaikkei videolla pitäisi zoomata. Ja täytyy ottaa kohta stillikuvia. Hienoa, onko siihen samaan aikaan, että aurinko nousee, kun kello on jotain 10.21 Suomen aikaa, eli 9.21 Ruotsi. Melkoista voi veljet. Joopa joo. On muuten sitten karkkia. Candy World. Haaparanta.
Jäätä pukkaa. Lamput ihan jäässä, niin täytyy vähän koittaa sulata. Näkisikin jotain. On nättiä. Joo, katsotaan nyt tämmönen mökki. Jaana nappasi tuossa mökin matkalla, kun viime yö oltiin autossa. Siellä oli 12-13 pakkasta, mutta perkele, täällähän olikin sitten oikein kunnolla. Täällä oli matkalla oli melkein 21 astetta pakkasta. Niin. Katsotaan, että ollaankin tämmöisessä mökissä ennemmin kuin missään hemmetin tuolla autossa makoillaan. No joo, mutta tämmöstä. Mökille tultu ja revontulija näkyy jo nyt äsken taivaalla. Niin tästä se lähtee. Pete duunaa. Noniin, missä on? Pissalle. Huomenta. Eberi on ollut käynnissä. Tuo diesellämpäri on ollut koko yön päällä. Siellä on vähän nestemäistä juotavaa. Niin toivotaan, ettei ne mitkä on lattia vasti on jäätynyt. Mutta... Aha. Eberin jäähdytyskäyttö on vieläkin käynnissä. Katsotaan miten käy Transitin käynnistyksen. No, sehän nyt oli niin kuin sen pitikin olla. Eli ykkösellä käytiin kytkin pohjassa. Hyvä. Nyt se saa ruksuttaa siinä. Mä muutin silloin Eberin
puoleen. No moikka Pönttö! Näkyykö siellä kamerassa mitään tommoista? Laitetaanko otsavalla päälle? Niin Eskohan oli mukana täällä. Esko poika. En tiedä, ei varmaan tähtitaivaalta näy tuohon videolle, mutta kuumellettaa tuolla. Täällä on sama niinku kuulette Nirskin Narskin, niin täällä on se parikymppiä. Epi! Tuppa tänne päin. Parikymppiä. Hyvä. Säkin söit jo aamupala ja me juotiin kahvia. Parikymppiä pakkasta, niin... Mutta ei mitään. Me heitetään kamat kasaan ja kello on meinaan 6:20, niin siitä se päivä käynnistyy. Moro! Noniin. Heippa. Se on sitten taas... Oho, mikä se oli? Limopullo tippuu. Se olisi sitten taas aika nostaa kytkintä ja jatkaa matkaa. Nostaa kytkintä. Hei, Kuopiosta vähän himaapa ja nähtiinkin tämmönen kivan näköinen mesta, niin kivan näköinen mesta, että nyt aina persettä. Kroksit tietysti jalassa taas niin kuin yleensä. Pakkasta vissiin 15 ja nyt ollaan sit ihan jännän äärellä täällä. Mä käyn kohta kameran toiseen suuntaan niinku. Aika makea. Tosta pari stilliä. Ei Rubenia, mutta stilliä. No joo. Heipä hei.
Saukkovaara Sipoo, mitä se oli, 1700, no vähän alle 1800 kilsaa kuitenkin. Ja ei mitään. Ransitti pelas kuin enkeli. Ei mitään huonoa sanottavaa. Vähän nyt meni dieseliä, mutta eipä tuo nyt kellekään tuu yllätyksenä. Otetaan jalat sisään. Muistakaa toi. Pete duuna. Mut joo, mä koitan tehdä tästä jonkun kokoelma ja täällä on joku 3 astetta Sipoossa pakkasta, että Saukkovaarasta kun lähdettiin, niin siellä oli se vajaa 20. Mut hienosti lähti vehkeet tulille ja kotimatka meni hyvin. Nyt oli hyvä, kun oli tasapainotetut talvikiekot alla, niin 120 pystyy laskemaan. Hyvä. Ja Esko viihtyi kyydissä.